Mä oon tämmönen vähän myöhäisherännäinen teologi ja sen ympyrän piti sulkeutua. Ja mä olin ollut jo pitkään, ainakin yli 10 vuotta ulkoministeriössä töissä, kun mä sit päätin, että nyt mun on niin kuin mentävä eteenpäin tässä asiassa ja tässä työssä ulkoministeriössä ja ulkomailla, niin aina myös entisestään enemmän korostuu se, että on ymmärrettävä myös uskontoja. Että jos haluaa ymmärtää ihmisiä, miten ne toimii, miksi ne toimii niin kuin ne toimii ja sitä kaikkea, mikä siihen liittyy, niin sitä uskontoa ei voi sivuuttaa. Ja tosiaan mä oon tämän sloganin, että understand the religion, understand the world. Niin kuin funny, että musta se on tosi hyvin kiteytetty. Jos nyt vaikka katsoo uutisia, niin on aika helppo ymmärtää, että minkä takia esimerkiksi diplomatiassa ja ulkopolitiikkaa hoitaessa pitää olla vähintään perustietämystä uskonnoista. Että puhutaan sitten vaikka Israelin pääkaupungin siirtämisestä Jerusalemiin tai sitten rohingojen vainosta Myanmarissa. Mä haluaisin korostaa myös sitä, että liian usein jotenkin tuntuu, että uskonto esitetään niin kuin negatiivisena asiana ja elementtinä, että se liittyisi vaan niin kuin konflikteihin tai kriiseihin tai ongelmiin, vaan että varmaan pitäisi pystyä paljon enemmän tuomaan esille sitä niin kuin voimaa ja positiivisia asioita, mitkä uskontoon liittyy myös ikään kuin kansalaisyhteiskunnan taholta, että valtava myös positiivinen voimavara ja se yhteisöllisyys, mitä uskonto kuitenkin parhaimmillaan tukee.